tervetuloa tähän tilaisuuteen. Sinänsä tämä on historiallinen Tampuvaaran urheilupuiston historiassa, että ensimmäinen Wall of Famein perustamisen jälkeen tapahtuva kuvan lisääminen. Mun nimeni on Erkki Kauppinen, Tampuvaaran urheilupuiston rehtori. Otan nuorista että ei ole kehittynyt samaten, mutta tässä tavataan. Tämä Wall of Fame, joka tuossa seinällä niin oli täällä hyvin monta vuotta tiedän, niin toiveena tehdä tämmöinen hieno kokonaisuus. Hirvosen Jarmo on varmasti ihan viivittömästi tämän idean isä ja pitkään tätä suunnitteli. Myös säännöt on Jarmon johtama delegaatio käsialaa, tuossa meillä löytyy seinältä lyhyesti ylhäältä ja niitä rupeaa tässä kertomaan. Sitten tuli hieno hetki, tässä Tampuvaara täytti 100 vuotta vuonna 2017 ja Suomen toiseksi vanhempana urheiluopistona tietenkin vanhinhan on, saanko tietää mikä on vanhin urheiluopisto Suomessa? Varala, aivan oikein, kiitos alusta. Täytti 100 vuotta ja yksi juhlan tärkeitä asioita oli Tampuvaaran Wall of Famen perustaminen. Ja täällä tietysti halutaan viestittää sitten suurta kunnioitusta näitä seinällä olevia urheilijoita kohtaan, jotka ovat oman lajinsa ja oman aikakautensa maailman kärkitason huippu-urheilijoita. Tuosta voitte ehkä olla katsonutkin, mutta näette sitten ketä nämä ovat. Toisinpäin tietysti halutaan myös olla Tampuvaarassa ylpeitä siitä, että Tampuvaara on heidän jokaisen kohdalla enemmän tai vähemmän pystynyt olemaan avuksi urheiluuran rakentamisessa ja näissä suurissa saavutuksissa. Se on tietysti meille täällä Tampuvaarassa äärimmäisen tärkeää. Se on erittäin tärkeä yhteisöllinen puoli, että kaikkien heidän kanssaan, niin tietysti myös Aleksi ja Markon kanssa, on kasvettu vähän tämmöisen yhteisöllisyyteen tästä. Kun Aleksi menestyy, Marko menestyy, niin myös Tampuvaara menestyy, Tampuvaaralaiset menestyvät. Se on hirvittävän tärkeä asia tässä nykymaailmassa, tämä tämmöinen yhteisöllisyyden tunteminen. No sitten tietysti tähän tilanteeseen, että se oli tuossa loppukesä, eikö ollut, kun Aleksi voitti ensin yhden kullan. Se oli hieno juttu, uskallan mennä kaikille tammuvaralaisille, että se lämmitti. Oltiin ikään kuin yksi osa tätä kultamitalia, jos olit, että näin sanotaan. Sitten tuli toinen kulta, se oli taas pikkasen uudellinen juttu, että jossa se oltiinkin vähän niin kuin osa kahta kultamitalia. Ja ne tunteet tietysti, mitä tämmöisessä yhteistyössä eletään sitten itse kukin teidän kanssa, niin uskallan väittää, että meillä jokaisella oli sitten semmoinen aika hieno tunne, kun näin pääsi käymään. No sitten tietysti teidän tilanteessa on tärkeä asia ollut, tietysti muillekin urheilijoille esimerkiksi tässä, ja tietysti jo heidän aikana, että tuossa seinällä on kuvat ja saavutukset, niin on ollut hieno nähdä Tampuvaaran sisällä muutaman vuoden ajan teidän kasvamista ja yhteistä urheilijan polkua tuossa. Silloin kun aikanaan Aleksi rupesi täällä käymään ja Marko käynyt pitempään, niin tietysti kukaan meistä ei uskottanut ihan satavarmasti sanoa, että kultamitalia tulee tuossa, mutta tämä elämä on täynnä taruja ja hienoja tarinoita, ja tämä on nyt yksi hieno sellainen sitten, missä kukin meistä voi jälkeenpäin katsoa tuossa, että peilata niitä vuosia, että hetkinen näkikin jo puolitoista vuotta sitten, näin tulee käymään. No, ehkä saattu nähdä, nyt ainakin tiedetään, että tämä oli mahdollista. Lahjakas urheilija, hieno valmentaja, erinomaiset puitteet, eikö siinä ole oikeastaan sitten jo miksaus, mistä tulee mestareita, ja taas on tullut yksi mestari Tampuvaaran seinien sisältä. Siitä oikein suuret onnittelut vielä omasta ja koko Tampuvaaran puolesta. Nyt ajatus voisi olla semmoinen, että tässä vaiheessa niin valjastetaan tuosta tuo Aleksin kuva. Aleksi itse voi tietysti halutessaan Markon avustamana tehdessä, mutta tehdä yksinkin, jos valmentaja antaa luvan. Sen jälkeen voisi olla ihan mukavaa kuulla, että Aleksi pikkasen kertoo valottaa vielä näitä kahta ammunnan maailmanmestaruutta ja tämä polkua lyhyesti, mitä olet täällä Tampuvaarassa saanut kokea ja tietysti tulla muillakin maailman kilpakentillä. Toki Marko saa täydentää. Otaanko sinua sitten Markollekin jotakin sanottavaa, että haluaa olla ihan hiljaa? Puhuu aika kauan. Joo. Mutta eikä annat ensin Aleksille aplodit ja sitten paljon. Tämä on sen verran lyhyen pätkä, että mä tulen nostaa, että saat yötä ja täällä asiat ja paikat näytti vähän toiselta siihen aikaan, kun on ensimmäisiä kertoja täälläkin käynyt. Paljon on muuttunut sen jälkeen, on mennyt, niin kuin opista on mennyt eteenpäin ja mäkin muistan sen muutoksen, että kuitenkin
20 vuotta aikaa. Vanhalta, ei vanhalta. Toisaalta nyt kun katsoin näitä muita pappalaisia tässä seinällä, niin ei tule enää yhtään niin vanhalta. Mitä mä sanoisin? On ollut hienoa olla tavallaan urheilijana täällä, tehdä tätä yhteistyötä Tanhuvaaran kanssa. Täällä on kuitenkin olosuhteet on ihan niin kuin tavallaan huippuolosuhteet, ja se tuki täältä on ollut aina sellainen, että kun jotain on tarvittu, niin täältä on pystytty jeestaa sillä ja että olosuhteita on ollut aika pyritty parantamaan meidän kannalta, jotta niin kuin tavallaan ampujat pystyisi olemaan täällä. Ja se on kyllä näkynytkin tosi paljon ollaan niin maajoukkueen kuin sitten taas meidän tiimi ja muutenkin alueen ja muiden kautta oltu täällä, että kyllä mä varmasti yli vuoden elämästäni on täällä viettänyt, että tosi paljon on tullut oltua ja olosuhteet on tosi hyvä ja varmasti on vienyt todella paljon eteenpäin kaikki se aika, mitä täällä on vienyt. Että näillä tavallaan, siis pitkä matkahan se on treenata itsensä huipulle ja se, että vaikka sä olisit siellä huipulla, niin sä olet olla pitkään huipulla ja välttämättä kukaan ei tai henkilö ei saa välttämättä ikinä sit saa sitä saavuta sitä hienointa tai tavoitetta maailmanmestaruutta tai olympiakulta tai olympiamitalia. Se aina vaatii pikkasen onnea, onnistumista, taitoa. Ja nyt sanotaan näin, että tuulet ja käynti ja tähtäimet oli kohdillaan Koreassa. Että on hieno juttu ja tosi siisti juttu päättää kaikkien näiden muiden mä sanon näin, että mestari seisoo vieressä, mutta mestarin takaan on paljon tehtyä työtä, paljon yhteistyötä, tukea ja näin. Ei Aleksi yksin olisi pystynyt tähän. Ja mä haluan korostaa sitä, että meitä on todella paljon täällä takana. Ja Tanhuvaara on niistä tosi suuri linkki siellä taustalla. Me tietää kaikki, että on tällä hetkellä ainoa urheiluopisto Suomessa, jossa voidaan ampua sisällä pienoiskiväärillä. Ja tällä viikolla ne olosuhteet on, voisiko sanoa näin, että parantuneet moninkertaisesti, sinne on kaikki valot on uusittu ja tehty tavallaan koko aika sitä silmällä pitäen, että meidän huippuampujat haluaa tulla tänne ja pystyy tulla ja kehittymään. Ja toivottavasti me saadaan muitakin urheilijoita tuohon seinälle, että toivottavasti tämä on vasta alku. Tämä on todella suuri kiitos täällä monelle ihmiselle, jotka olette olleet mukana tässä meidän projektissa. Ja toivottavasti tämä on myös alkusoitto meillekin. Me halutaan, että me ollaan jatkossakin kärjessä ja esiinnytään mielellään täällä. Tullaan nyt mielellään tänne, ammutaan ja harjoitellaan. Täällä on hyvä olla. Täällä ihmiset tukee meitä. Tämä on hyvä paikka. Marko, seuraava närkäkin ehdotus. Mulla on sattu viimeis kohdalla, niin katsotaan, jos nyt tullaan. Mä luulen näin, että se voi olla vähän haastavaa. Sä olit kyllä kohtelias, kun sä laitoit omas lajista pois, mutta saanko mä olla nyt epäkohtelias? Mä haluaisin nähdä Annikan vielä tossa seinällä, vaikka heti seuraavaksi. Olihan kuitenkin jännä yhdeksikkö, että ei kauhean huono. Se on lähellä. Yleisuudessa mitään ei tule 10 vuotta. Tämä karakkomiehan kanssa kamera on vielä kuvan kerran paikalla. Mikä se on seuraava?